Mene säkin kotiis. Haista vittu! Yksi kyrväistyy. Painu helvettä. Haista vittu! Thank you.
morro. Kyllä yks kyrvä syy. Painu vittuu, saatana. Hyvää päivää ja tervetuloa Daemon kaappaan. Saatana. Sinä oot liimannu aadonikkunaan tarra. On siinäkin saatanan kallis tarra, kun että helvettiin tommosessa tuomekuvassa se pitää maksaa monta sattuu markkoon. Ehkä jossakin purkkapaketista sain halvemmalla noidakin, mutta ei kun se pitää olla se tietty tarra. Helvetti. No niin, ei muuta kuin kiitos. Mitä sä oot? Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen ihminen tuolla lailla. Nyt saatana alaa heittää mäkkeen sitä itse. Perkele. No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Oot sä melkoinen seppä, jos sä teet jotain naimista saa. Ei tässä tuu mitään. Ei tässä tuu jumalaa poikasi eikä mun ihe.
Ei se voi näin, ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus päätty näin onnellisesti. No mitä helvettiä? Ei jaksa kattoo sun naamaa. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? Painu vittuu, saatana. Kiitos ja hyvää päivänjatkoa.